Terve! Tänään olisi tarkoitus vaihtaa Bemarin i3:een takalevyt ja jarrupalat. Ne on hieman ruosteessa ja kuulemma nykyisin katsastuksessa ollaan niin tarkkoja, että ei saisi hirveästi siellä ruostetta olla, niin päätin, että vaihdetaanpa ne nyt sitten uusiin. Uudet levyt ei maksanut kuin levyt ja palat, niin 84 € taisi olla tarkalleen Motonetista kun haki, niin ei ollut kauhean iso investointi. Ajattelin tämän videon tehdä sen takia, että YouTubesta löytyy kyllä ohjevideoita, miten se pitää tämmöiseen i3:een tehdä, mutta kaikista niistä videoista näyttää se oleellisin puuttuvan, eli mitä pitää tehdä ennen kuin alkaa fyysisesti tekemään sitä levyjen vaihtoa. Eli tässä Bemarin i3:ssahan on sähköinen käsijarru. Ja se tarkoittaa sitä, että jarrusylintereitä ei voi vain runtata sisään, että sieltä todennäköisesti hajoaa jotain, jos sen tekee. Eli tämä auto pitää ihan ensimmäiseksi laittaa servise-moodiin, semmoiseen huoltomoodiin, että se vetää ne jarrut aivan sisään. Sen jälkeen pystyy se niiden fyysisen homman tekemään. Ja se on oikeastaan aika simppeli laittaa se huoltomoodiin. Eli siihen käytännössä tarvitaan toi OBD-mokkula. Mulla on toi Bluetooth-laite. Ja sitten Bimmerlink-niminen sovellus. Se sovellus tietysti tekee pienen lisäkustannuksen tähän huoltoon, että se maksaa 39 € se täysversio, jolla tämän saa siihen huoltomoodiin. Mutta mun mielestä se on kyllä ihan ostamisen arvoinen sovellus. Katsotaan, miten tässä tulee käymään. Sitten kun pyörien edessä on pönkät paikoillaan, että auto ei vahingossakaan luisu mihinkään, niin laitetaan toi huoltomoodi päälle. Eli se OBD-mokkula paikoilleen ja sitten avataan tää Bimmerlink-ohjelma. Täällä on valittuna toi oikea palikka mulla. Pienen hetken näköjään kestää taas. Näin. Ja täältä löytyy tää Parking Brake. Kohta noin. Ja täältä löytyy todellakin se huoltomoodi. Eli aktivoidaan huoltomoodi. Ja nyt se pyytää vielä varmistaa, että tosi auto ei lähde liukuun minnekään. No niin, tuot kuuluu surina, eli ihan selvästikin se kelas ne jarrut sisään aivan niin kuin pitikin. Eli tää lukee näköjään näytölläkin nyt, että jarrujärjestelmää on muutettu. Sitten lähdetään itse fyysistä hommaa tekemään. Ensin ihan tietysti otetaan rengas pois, että päästään jarruun käsiksi. Bemari käyttää tämmösiä vähän omanlaisia nostolätkiä, mutta jos ei tämmösiä oo, niin melkein kannattaa hankkia, koska tämän avulla tunkki pysyy just eikä melkein siinä oikeassa nostokohdassa, niin nää ei monta euroa maksa ja nää on hyvä hankinta laittaa tonne tunkia auton väliin.
Levyt ei nyt näytä mitenkään sikahuonoilta. Et tota, no tää on nyt se parempi puoli. Mut tota, melkein luulen, että mä nyt vaihdan, kun kerta on hankittuna. Muutenhan tää on niin kun aika siistis kunnos kaikki täällä. Kuraa tietysti vähän kertyy ja muuta. Et autolla on nyt 60 tonnia ajettu. Et kulunuhan nämä levyt ei ole. Et se on vain juurikin tuo ruoste on ongelma, kun ei niitä käytetä. Mutta tästä nyt pitäisi ensin ottaa varmaankin ruuvimeisselillä nämä muoviholkit pois tosta ja tosta. Ja sen alta pitäisi sitten löytyä tota pultit, jotka irrottaa ton jarrusatulan sitten. Kokonaan saadaan nostettua se pois. Tää lähteekin aika helpohkonousesti. Ja suojat pois. No niin, ja nyt seuraavaksi otetaan sitten nämä satulan kiinnityspultit auki. Ne on tämmöisellä H7-kärjellä pitäisi lähteä. Paikkahan on tietysti mukavan ahdas. Ja miten pääsen parhaiten sai tonne. Saas nää lähtee. Lähtihän se sinne. On öljyäkin vähän laittaa enemmän sinne väliin. Vähän auttaa tuot hommaa. Sinnekin meinaa ruoste vähän näköjään iskeä. Alaosa näyttää vielä ahtaammat paikat. No sinnehän nyt ei tietysti ei mahdu. Täytyy laittaa tota kokeilla saisiko sinne lyhyen tota jatkovarren. Iskö se tollaisesta vielä. Okei, nyt on liian pitkä. Täytyy ottaa jotain lyhyempää. Nyt lähtihän se. Ei ollut ihan paras mahdollinen, mutta tämmönen lyhyt varsin tuntuu auttava. No, kyllä se mahtuu, tulee sen. Noin. Joo, irti. Ja sitten tämä jarrusatulan pitäisi tästä kyllä irrata. Mutta tietysti se on hieman tiukassa. Tämä on noin talteen ennen kuin ne katoaa minnekään. Tyhmä minä, tosta täytyy ottaa toi rauta ensin pois. Kokeillaan lähtisikö se ihan ottaa pienellä tosta kiinni. Lähtihän se. No niin. Uusi yritys nyt varmaan lähtee ihan helkomenään. Sylinteri näyttää ihan hyvältä ja satulakin on ihan ok, ei ole nyt ihan kauhean näköinen, totta kai täytyy ruosteet putsata. Katsotaan saataisiko toi joka nipparilla tuohon kiinni siksi aikaa, ettei se tota tuu tielle eikä letkut joudu mihinkään pahempaan rasitukseen. Noi, se varmaan pysyy siinä. Sitten tuosta palat irti. Näissähän on pintaa ihan kivasti, mutta 6 vuotta vanha sähköauto, niin pienellä käytöllä taitaa olla, että sen takia ne vaan ruostuu. Tässä vaiheessa on tietysti aika hyvä
tarkistaa, että Motonetti on myynyt oikeat varaosat mulle. Näyttääkö nää uudet palat nyt sitten oikeanlaisilta. No, kyllähän nää äkkiseltään näyttäisi, eli ihan oikeat palat olen saanut. Mutta pieni tarkistus vielä tuohon jarrulevyynkin. Tääkin nyt ihan oikealta näyttäisi. No niin, seuraava vaihe on, pitää saada tää tieltä pois, jotta tää vanhan levyn pois. Ja siihen käytetään tämmöstä E18 kokosta torksihylsyä. Nää on tiukassa. Tää alempi lähti yllättävän hyvin. Käytän toisen kanssa. Tilaahan ei ole koskaan liikaa. Liikkuu. Lähti ihan liikin. Pelkäsin, että nää olisi tiukemmassakin. Hyvä näin. Eli tämän näköiset puhdet on siellä. Pultithan on tosi hyvässä kunnossa. Näissä ei ole mitään ongelmaa. No niin, täältähän lähti tää. On tänne aika hyvin tätä ruostetta kertynyt. Että tää palakin on ihan juntturassa. Tää saattoi olla ihan hyvä idea, että vaihtaa nämä palat. Ja kohta mennään ihan teräsharjalla, niin nämä luistit putsata kiiltäviksi, niin uudet palat liikkuu sitten vähän mukavammin. No, sitten kokeillaan, että miten lähtee tää itse jarrulevy irti. Siihen tarvitaan tämmöstä H7 kokosta avainta. Se menee siihen. Sitten toivotaan, että tää ei ole ruostunut pahasti kiinni. Elikkä kiinni, auki. Jes, sehän lähti kauniisti. Sitten todennäköisesti täytyy vähän vasaraa antaa, että levy itsestään irtoaa. No, ei nyt super huono, mutta ei nyt ihan parasta ikinä. Sitten vähän yritetään keskiön ruosteet ottaa pois, niin on vähän kivempi laittaa toi uusi levy paikalle. Ja koska mä nyt ihan tarkkaan tiedä, minkämoinen varastorasva näissä on näissä levyissä, niin mä varmuuden vuoksi luikkutan vähän tämmöstä kovaa puhdistusainetta. Jos tässä on vähän varastorasvaa jäänyt, niin tulee pyyhittyä ne hyvin nyt sitten pois. Ihan hirveesti ainakaan tullut irtoamaan. Tää varmuuden vuoksi toinen.
No niin, ja sitten vaan uusi levy paikalle. Ei ole vielä mutterin minne tuli taas hukattuun se. Tuolta täytyy. No, se on oikein hyvä siinä. Seuraavaksi mä yritän näitä luistoja nyt vähän saada hiottua vähän kauniimman näköiseksi. Liikkuu ne palat niin sitten mukavammin, kun on ruosteet poissa. Tonne se tulee, niin takapuolelle se pitää palata, voi kokeilla sovittaa. Tuossa on kyllä niin paljon vielä törkyä, tai jotain tulla tehdä. Paljon parempi. Elikkä kun tämä tulee näin päin tänne. Mitenpä se tuleekaan? Näin. Takapala varmasti ja laittaa paikalle ja kokeilla miten se siellä liikkuu. Itse liikkuu aika kivasti, eli Pemarilla nyt ei ole näköjään niin supertarkkaa se, että onko hienosti se on hiottu. Laitetaan vähän öljyä noihin pultteihin ja pultit takaisin paikoilleen. Vielä alempi. Siitä on hyvä lähteä. Ja sitten kiristetään. Tää on nyt meidän hampaa tässä. Toi pysyy ja toimii. Sama juttu. Se pysyy. No niin, sitten on seuraava vaihe. Painan sylinteriä nyt pikkusen sisään, koska ne uudet palat ei muuten tule sinne mahtumaan. Ja nyt se pitäisi olla ihan ok tehdä, koska siellä on se huoltomoodi päällä. Ja pitäisi olla turvallista pikkasen painattu sylinteriä tuonne poispäin, sisäänpäin. Täältäkin tätä kökköä, mitä on kertynyt. Tämä tiiviste näyttää oikein hyvältä. Mulla on joskus vuosia sitten hankittu tämmönen Piltemasta tämmönen perusjarrutyökalu. Muistaakseni Piltemasta on hankittu. Täällä pitäisi aika näppärästi onnistua se. Sylinterin pikkuisen sisään painaminen.
takaisin. Oikeaan kohtaansa ja painetaan itse väärä puoli. Se on niinku kaksi eri kokoa, niin miten nää osuu tähän näin. Kyllä se on toi isompi olkalla. Noin. Nyt se voisi siitä lähteä pyörimään. Nyt osuu. No, melko hyvin. Mitähän tarkoittaa? Olettaisin, että meni, koska niin pienestä on kiinni. Sitten varmaan pitäisi saada noin palat tonne väliin ja koko höskä sitten kasaan. Tääkin katsotaan. Levyä vastaan ja katsotaan, miten käy. Oho, muuten ihan hyvin toi levy irtos. Noni. Noin ikään. Tämähän näyttäisi ihan kaikki okolta. Taas laittaa pikkusen öljyä noihin puutteihin, niin tulevaisuudessa on vähän helpommin kanssa sitten irti. Joo, tää näyttää nyt oikein hyvältä, eli nyt mä pikkasen vielä kiristän noita, niin sitten vähän vielä kiristellään näitä. Menikin aika hyvin. Se pysyy siinä, alakerran sainkin jo kiinni. Okei, sit pitäis tää viimeinen rauta vielä saada jotenkin paikalleen. Koittais ensin laittaa ton alaosan laittaa sinne ja sitten lähtee viemään tuon yläosan. Kohti mitä järkeä. Lähellä ongelma. No se kävi jo siinä. Nyt meni paikalle. Joo. Kyllä. Ja sitten tosiaan kun nämä molemmat puolet on vaihdettu, niin täytyy painella jarrua, että se menee ne sylinterit kunnolla levyyn kiinni. Ja sen jälkeen mä itse otan tämän sitten siitä service modesta pois. Näytän sen kyllä vielä tuossa videolla. No niin, nyt jarru kun painos. Eka kerta oli vähän semmonen, ei mennyt niin normaalin oloisesti, mutta nyt täällä on ihan normi jarruvaste. Ja seuraavaksi niin
Otetaan taas toi out Pimmerlinkki. Connect. Joo, connect sieltä. Noin. Sitten mennään tonne parking brakeen ja deactivate. Noni. Eli kokeillaan se nyt laitetaan. Ainakin se kiristi sen ihan hienosti. Hyvältä kuulostaa. Semmonen urakka oli sitten tuo jarrulevyjen ja palojen vaihto tonne auton taakse. Ei ole ihan hirveän vaikea, mutta siihen täytyy varmaan 2-3 tuntia varata, koska yleensä joku pultti on jumissa tai jotain pikkuvastoinkäymistä tulee. Mutta ei ole mitenkään erityisen vaikea. Mutta todella tärkeä juttu on se, että laittaa autossa päälle sen huoltomoodin ja sillä varmistaa sen, että ei riko sieltä jarruista yhtään mitään. En ole ammattilainen. Todennäköisesti ammattilaiset tekee ton vaihdon paljon näppärämmin ja hienommin, mutta näin minä onnistuin. Jos haluat kokeilla samaa tehdä, niin tee omalla vastuulla. Minä en ota siitä mitään vastuuta. Kiitos katselusta ja jos tykkäsit videosta, tästä oli jotain hyötyä, niin peukuta ja laita kanava tilaukseen. Morjes!